parhaani. Tyypillinen loppu. Tässä Esa Turuust on lähettänyt faksin. Kun Mustosen Janne voittaa ensi lauantaina Euroopan mestaruuden, arvostuksenne turkulaisia kohtaan toivottavasti kohoaa riittävälle tasolle. Turhat turkkuherjat jäävät historiaan. Niin, tosiaankin lauantaina Novahallissa Helsingissä kello 17 alkaa hämmentävä spektaakkeli, joka huipentuu turkulaisen Janne Mustosen tai nyrkkeilyn tai boksingin Euroopan mestaruusotteluun. Tervetuloa EM-haastaja Janne Mustonen. Kiitos. Ja tervetuloa myös toinen iskuhumalainen eli manageri Kai Mustonen. Kiitos, kiitos. Joo, te toitte Thai-boksingin 10 vuotta sitten Suomeen ja tarkemmin sanottuna Turku ja perustitte sinne Turku Thai-boksin klubiin. Ja nyt on kulminoitunut kaikki siihen, että Janne kohtaa hollantilaisen Ben Salakin ylihuomenna. Hirvittääkö? Vähän tietysti jännittää, mutta ei mitään paniikkia, että ihan hyvältä tuntuu. Mä oon valmistautunut hyvin tähän otteluun, harjoitellut pitkä aikaa, jo 6 kuukautta intensiivisesti, 2 kertaa päivässä, että kyllä mä ihan kunnossa. Alun perin sieltä piti tulla Euroopan mestari Jerry Morris, mutta hän kieltäytyi 3. kerran ja taas jonkun loukkaantumisen perusteella menetti tittelinsä ja nyt titteli on sitten avoin. Luuletko sä, että Morrisilla meni pupupöksyyn? No, mä en tiedä todellista syytä, mutta mä oon kuullut tästä polvivammasta ja mä luulen, että se voi pitää ihan paikkansa. Onko tämä nyt Kai Mustonen sitten veljesten unelmien täyttymys, kun te olette niin pitkään tehneet jo lajien eteen Suomessa työtä ja nyt Janne sitten mahdollisesti voittaa Euroopan mestaruuden? No on tämä osittain unelmien täyttämys, mutta tämä on kuitenkin meille lähtenyt niinku ihan harrastuspohjalla. Eli tämä on ollut sellainen laji, mistä me ollaan tykätty, ollaan harrastettu ja tämä on kehittynyt niinku pikkuhiljaa. Te toitte tämän Ruotsista Suomeen. Mikä tässä nyt sitten viehättää tässä tainyrkkeilyssä? No, tämä on melko yksinkertainen, tehokas laji. Tämä, mitä nyt lauantaina nähdään Helsingissä, niin tämä on vaan kilpailu. Tämä on pieni osa sitä kokonaisuutta, mitä tainyrkkeily on. Eli me ollaan saatu paljon tässä ensinnäkin ystäviä. Ja sellainen kova harjoittelu, se on varmaan se, mikä viehättää kaikista eniten. Laji historiikista voidaan kertoa sen verran, että vuonna 1560 musta prinssi Nai Khanom Dom taisteli burmalaisia gladiaattoreita vastaan ja voitti kaikki hänen parhaat taistelijansa. Tämä oli siis Thai prinssi tämä Nai. Onko tämä musta prinssi myös Janne Mustosen esikuva? No, monenlaisia taruja liikkuu tästä prinssistä ja onhan se yksi hieno henkilö, ketä on ilmeisesti ottelu joskus aikoinaan. Millä tavalla tämä tainyrkkeily nyt sitten eroaa esimerkiksi karatesta ja kickboxingista? Kerrottakoon se sellaiselle TV-katsojille, jotka sitä ei tiedä. Tämä näyttää kuitenkin jonkun verran samanlaiselta kuin kickboxing, eli potkunyrkkeily. No, tässä on polvet vielä. Polvien käyttö on sallittu. Sitten on potkut eri puolille vartaloa, eli jalkoihin on vielä lisänä. Sitten on kyynärpää lyönnit. Euroopassa me ei saada käyttää kyynärpäitä vielä, mutta Taimassa nekin on sallittu ihan joka puolella karuppaa. Kaikki kontaktit viedään perille saakka? Kaikki viedään perille. Millä tavalla taloudelliset tukijat on lähtenyt mukaan tähän EM-tapahtumaan? Sä oot kuitenkin hoidat kaitsujan asioita, niin onko näin laman aikana ollut hankalaa? On. Kyllä täytyy myöntää, että ei se mitään helppoa. Se tietää varmaan jokainen, joka urheilun kanssa on tekemisissä tänä päivänä. Sellainen löysä raha, niin sitä ei tahdo mistään löytyä. Et kyllä sen eteen ollaan töitä saatu tehdä, että ollaan saatu tämä homma nyt niin sellaiseen vaiheeseen, että me pystytään kilpailu järjestämään. Tuolla Novahallissa teillä on niin sanotusti oma perse tulessa muutenkin kuin Jannen perse sillä tavalla, että hän ottelee, mutta teillä on niin kuin tuo talousvastuukin. Mitäs tässä suhteessa, onko pieni pelko takapuolella? No, kyllä mä uskon, että sinne tulee väkeä niin kuin sen verran, mitä sinne halliin mahtuu. Et mä yllätyn tosi paljon, jos ei sinne tosiaan saada väkeä tarpeeksi. Ja niin kuin ihan ennakkoasetelmista, niin vaikuttaa siltä, että halli tulisi kyllä ihan täyteen. Mitä Janne sun vastustaja Ben Salak on hollantilainen ja hän on entinen ammattinyrkkeilijä. Hänet tunnetaan aika tämmöisenä niin kuin sluggerina, kovalyöntisenä kaverina ja tuommoinen hyväkroppainen kundi, mutta nämä ei ilmeisesti jaksa sitten kuitenkaan niin pitkälle siinä vaiheessa, kun aletaan kuntoon kysyttää. EM-ottelu on suunniteltu 5-eräiseksi. Joo, mä luulen, että se aloittaa aika kovin ja mä aion pitää ihan pään tavallaan kylmänä, että mä lähden ihan omin ehdoin ottelemaan, että mä en lähde sen mukaan ollenkaan siihen hullun myllyyn. Antaa sen lyödä ne 2 ekkaa erää ja sen jälkeen aloitetaan oma ottelu.
Niin se meinaat pitää pään paremmin kylmänä kuin silloin, kun eräs saksalainen kondiittori ahdisteli sua tässä muutama vuosi sitten. Harva katsoja nimittäin tietää, että Janne Mustos oli muutama vuosi sitten tämmönen saksalainen kondiittori, joka tuli oikein tänne Suomeen sitä varten, että meinas viedä Janne pois täältä, mutta et lähtenyt mukaan kuitenkaan. No. Niitä oli niitä leipurimestaritarinoita tässä. Meillä olisi tässä nyt seuraavaksi luvassa Jari Parkkalin ja Mika Pietilän pieni tainyrkkeilyn näytös. Ja sitä edeltää taimaalainen Ram Muay-tanssi. Ja Jari Parkkali ottelee tuossa samassa illassa Pohjoismaiden mestaruudesta sarjassa 72 kiloa ja Mika Pietilä puolestaan sarjassa 63,5 kiloa ruotsalaisia vastustajia vastaan. Onneksi, tai toivotan onnea Janne Mustonen ja pidä kondiittorit pois mielestä ja Kaitsu samoin tsemppiä. Kiitos. Ylihuomiseen. Ja tässä ensin pojat halus vähän kuulemma potkia noihin syndeihin ennen kuin tämän Ram Muay-tanssi alkaa ja selkeä tulee näytös. Sitten katsotaan mitä siitä tulee nyt sitten. Pitää niinku kaksi yhtä aikaa. Ai, pidä se ei muuten maiteesti. Koska muuten se sattuu. Koska jos sä pidät yhtä vaan, niin sit kyllä mä veikkaan, että sattuu. Tätäkö sinä teet kaiket täysin? Minä? Niin. En todellakaan. Tää on ihan sairasta hommaa. No niin. Ja toiset puolet. No niin, ja sitten sinä. Eikö sä pidä loppuun? Tää, eikö sä saat pitää parkkari, kun sä oot pidempi. Tietu monille. Joo. Nyt saatiin vihdoinkin näitä gägejä tänne studioon. Kultattu pitkä aikaa. Siitä. Jumalaukku tekis meille löydä takas. Sitten Ram Muay-tanssi, herrat Parkkali ja Pietilä. Ja sen jälkeen näemme Thai-boxing näytöksen. Pitäisikö mun olla tuomarina? Joo, me tuomariksi. Matti, se on tuomari. No niin, ja sitten tämän Ram Muay-tanssi jälkeen tulee Mustonen on kehätuomarina, nyt sitten matchi alkaa. Stop, kunnon matsi. Box. Thank you.
stop.